Milloin se laittoi kuntoon? Yhden aikaa. Mikäs se nyt oli? No ei vaan. Se paljon korkeana. Kamera pyörii. Tuli 2 onnistunutta lyöntiä heti perään jälkeen. Se on YouTubeen suoraan kello. Joo, meni YouTubeen, että tässä. Vähän mallia, että kuinka heitetään. Se lähtee tuosta pikkusen tuolta kakkosen alapuolelta. Kakkosen alapuolelta, joo. Joo. Kyllä mä siihen yritän saada. Miltä rimalta sä lähet? Sä lähet rimalta niin 14. Joo, mä en oo... 14, joo 15 on se. Vieläkin. Meni vielä, nyt meni aika lähellä, jolla tuolla lähempänä ykköstä oli kuin kakkosta. Se on ihan siinä. Oliko? Oli. Menikö se niin lailla? Meni. Minä katsoin, että hyvin tulee siitäkin vielä. Joo. Kyllä se on tuo ykkös-kakkos väli, johon sitä pitää... Jos sä lähdet tuosta nelosmerkistä. Sä lähdet nelosmerkkiin, panet sen vasemman rantti. Joo. Vieläkin. Nyt on kyllä hyvin tulee 4 jo perä. Niin, taisi olla. Joo, 4 oli.